pystytään kartat katsomaan jo tällä ohjelmalla, että tässä pystytään rajaamaan näitä, katsomaan missä menee pellon reunat, ja sitten jos ne ei pidä paikkansa, niin sitten me otetaan kepsillä mittauksia. Ennen meillä oli käytössä ne paperikartat, mutta nyt me pystytään suoraan tässä ohjelmalla katsomaan virheen. Siihen pitää laittaa se. Niin tästä peltovalvonnassa katsotaan sen pinta-alan lisäksi niin myös sitä kasvia, että mitä kasvia sinne on ilmoitettu ja onko sitä sitten viljelty tukiehtojen mukaisesti. Ja sitten kun katsotaan mitä siellä pellolla kasvaa, niin voidaan tallentaa myös ne kaikki havainnot suoraan tähän ohjelmaan, niin ei tarvitse enää paperille kirjoitella niitä tuloksia. Tuossakin on pusikoitunut kiviraunio vai onko se sarkaoja peräti, niin nämä aina rajataan sitten tässä peltovalvonnan mittauksen yhteydessä pois, että ne ei ole mitään tukikelpoista.